Tommi Koponen juoksee kentälle. Mahtava taistelun jälkeen SSV on viimeinkin kohdannut voittajansa. Voittajan nimi on Seinäjoen Veli-Velje. Sieltä saapuu Bayerngaardin urheiluauto Ferrari 340 Morena F1, jolla lähtee sitten kotijoukkueen paras pelaaja täältä loppubileisiin. Miesten Suomen mestari kaudella 2011-2012 on Seinäjoen numerolla 3, Tatu Väänänen. 12, Jukka Keskisipilä. 14, Matti Taurama. 16, Tommi Hakala. 17,